Tervetuloa videoon. Puhutaan tässä vähän, mitkä mun mielestä on tärkeimmät tekijät, mitkä erottaa sen, kasvatatko sä lihasta vai ette. Mutta sitä ennen korkataan juoma. Mä en ole nyt sen kummosemmin suunnitellut tätä videota. Mä puhun lähinnä, mitä sylkinyt suuhun tuo tästä aiheesta. Ja mun mielestä on hyvä myöskin erottaa tässä vaiheessa lihaskasvu ja voima. Ne kulkee jonkin verran käsi kädessä, mutta ei kuitenkaan ihan täysin. Jos halutaan saada kunnolla sitä lihaskasvua, niin voimatasojenkin pitää kasvaa, mutta se ei ole se tärkein asia, mihin me pyritään. Lihaskasvussa mun mielestä tärkeintä on se, että sen sijaan, että yritetään liikutella niitä mahdollisimman isoja rautoja, me yritetään saada mahdollisimman hyvä ärsyke sille lihakselle, mitä me halutaan kehittää. Jos me käytetään esimerkkinä vaikka tavallista penkkipunnerusta, niin se, että sä yrität liikuttaa siinä mahdollisimman paljon rautaa, ei ole sama asia kuin, että sä yrittäisit kasvattaa mahdollisimman isot rintalihakset. Nämä asiat, mitä mä tuun nyt käymään läpi, mä oon laittanut aika lailla tärkeysjärjestykseen. Ensimmäisenä tulee se kaikkein tärkein ja viimeisenä tulee se, mikä vaikuttaa kaikkein vähiten. Ja lähdetään heti siitä ensimmäisestä liikenteeseen. Eli kaikkein tärkeimpänä mä pitäisin sitä tekniikkaa. Ja nimenomaan, että se tekniikka olisi sellainen, että se kohdistuu siihen lihakseen, mitä halutaan nimenomaan kehittää. Ja mä palaan aina tähän penkkipunnerukseen, mitä mä tykkään käyttää paljon esimerkkinä. On eri asia tehdä sellaisella tekniikalla, mikä mahdollistaa, että sä pystyt liikuttamaan mahdollisimman paljon rautaa, verrattuna tehdä tekniikalla, mikä kohdistaa sen ärsykkeen mahdollisimman paljon rintalihakselle. Useimmiten, jos vaikka penkissäkin lähdetään hakemaan sitä maksimirautaa, niin tosi usein se rintalihas ei ole se pääliikuttaja siinä, vaan enemmänkin ojentajat ja olkapäät. Mielestäni hyvänä nyrkkisääntönä tässä toimii se, että mitä helpommaksi sä yrität saada sen liikkeen, sen vähemmän se menee sille lihakselle, mitä sä haluat. Ja mitä vaikeammaksi sä yrität saada sen liikkeen, sen enemmän se menee sille lihakselle, mitä sä haluat. Mun mielestä näitä on hyvä havainnollistaa esimerkkien kautta. Et kuvitellaan, että sä tekisit vaikka penkkipunnerusta käsipainoilla. Sä voit tehdä sen sellaisella tekniikalla, mikä mahdollistaa sen, että sä pystyt liikuttaa vaikka 30 kilon käsipainoja. Mutta sitten sä pystyt tekemään sen myös tekniikalla, jossa 20 kilon käsipainot tuntuu myöskin haastavalta. Se jälkimmäinen voi olla parempi lihaskasvulle. Näin kärjistetysti sanottuna. Sen tekniikan pitää kuvastaa aina sitä, mitä sä haluat sitä liikkeeltä. Olisi sitten lihaskasvua tietylle lihakselle tai yleisesti vaan voimaa. Ja kun sulla on vihdoin tekniikka hallussa, seuraava asia, mihin pitäisi kiinnittää huomiota, on intensiteetti. Eli toisin sanoen se, kuinka kovaa sä treenaat. Moni ymmärtää tämän kovaa treenaamisen ihan väärin. Se ei ole sitä, että tehdään 100 päin toistoja, saadaan hyvä pumppi. Se ei ole sitä, että sä oot hengästynyt ja kuollut sen sarjan jälkeen, vaan se on tätä. Sun sarjojen konsentrisen vaiheen pitäisi hidastua, halusit sä sitä tai et. Ja kun puhutaan konsentrisesta vaiheesta, niin se on se nostovaihe tai vetovaihe, eli se, missä tehdään se varsinainen lihastyö. Se on se kaikkein tärkein merkki, mikä kertoo siitä, kuinka kovaa sä oikeasti treenaat ja oletko sä lähellä uupumusta. Vaikka se sarja alkaisi tuntua vaikealta, se ei vielä tarkoita, että se olisi lähellä uupumusta, eli failurea. Tämä saattaa kuulostaa monelle itsestäänselvyydeltä, mutta sitä se ei todellisuudessa kaikille ole. Ja se on myös vähän sellainen asia, mitä sä et voi oppia mistään videosta tai mistään oppikirjasta, vaan se pitää vaan tehdä itse, hakemalla niitä rajoja kerta toisensa jälkeen. Ja kun nämä 2 ekaa on sulla hallussa, sitten voidaan ruveta miettimään volyymia. Toisin sanoen sitä sarjojen määrää, kuinka paljon sä teet sarjoja yhdessä treenissä tai kuinka paljon sä teet sarjoja viikossa. Jos sun tekniikka ja intensiteetti ei ole kunnossa ja sä alat tekemään vain 100 päin sarjoja siellä salilla, niin iso osa siitä on vaan sellaista niin sanottua roskavolyymia. Eli se ei välttämättä kehitä sua niin paljon kuin se voisi, mutta silti sulla menee siellä salilla tosi paljon aikaa. Ja tosi hyvä lähtökohta yleisesti on lähteä 1-2 sarjasta per liike. Jos sä et saa lihaskasvua tekemällä 1 tai 2 sarjaa per liike, niin silloin kyse ei ole siitä sarjojen määrästä, vaan siitä tekemisen laadusta. Tekniikka ja intensiteetti tulee aina ensin, sitten vasta se volyymi. Sitten on vielä se palapelin viimeinen palanen, josta ei kovin usein puhuta, mutta se on mun mielestä myöskin tosi tärkeä. Saako sun keho riittävästi energiaa, jotta se voi kasvattaa tätä uutta lihasta? Tämä energiamäärä voi olla joko sun omassa kehossa rasvamassa muodossa, tai sitten se voi olla sitä ruokaa, mitä sä syöt päivän mittaan. Jos sun keho ei saa energiaa kummastakaan näistä, tulee tosi vaikeaksi kasvattaa lihasta. Jos sulla on vyötärön seudulla selkeästi ylimääräistä rasvamassaa, sun keho pystyy hyödyntämään tätä energiaa lihaskasvuun
jolloin sun ei tarvitse syödä plussakaloreilla ollenkaan. Onko se sitten yhtä tehokasta se lihaskasvu kuin että sä söisit pienellä plussakaloreilla? Ei välttämättä, mutta jos sulla on oikeasti selkeästi rasvaa vyötärössä, niin ei kannata siihen hankkia lisää rasvaa päälle. Entä jos sä oot tosi laiha ja sä haluat saada lisää lihasta? Silloin sun keholla ei ole tätä ylimääräistä rasvamassaa, mitä se voisi hyödyntää energiaksi lihaskasvuun, vaan sun pitää saada se ruoan kautta. Ja jos sä et saa sitä ruoan kautta, niin silloin sä et oikeasti kasvata sitä lihasta. Ja sen ruoan määrän pitää olla sen verran suuri, että sun paino lähtee nousuun. Jos sun paino ei nouse, silloin sulla ei myöskään kasva lihassa, ellei sä ole oikeasti ihan puhdas aloittelija ja aloitat käymään salilla. Ja silloinkin sitä lihaskasvua tulee vain tietyn aikaa. Kerrataan hieman, koska kertaus on opintojen äiti. Ensimmäisenä sulla pitää olla se tekniikka kunnossa. Ja se tekniikan pitää olla sellainen, että he tukee sitä sun tavoitetta. Oli se sitten voiman kasvatus tai lihaksen kasvatus. Toisena sun pitää treenata lähellä uupumusta, eli failurea. Vaikka se sarja tuntuisi kovalta, mutta sun toistonopeus ei hidastu, niin silloin sä todellisuudessa et treenaa lähellä sitä failurea. Kun nämä on kunnossa, sit voidaan ruveta lisäämään sitä sarjojen määrää, eli volyymia. Riippumatta siitä, millaista ohjelmaa sä käytät, niin hyvä lähtökohta on tehdä 1-2 sarjaa per liike. Jos sä et saa progressiota näillä sarjamäärillä, silloin tekniikassa tai intensiteetissä on korjattavaa. Ja viimeisimpänä oli se, että huolehdi, että sun keholla on riittävästi energiaa kasvattaa sitä lihasta, joko sun oman rasvamassan muodossa tai sitten siitä ruuasta, mitä sä syötte. Jos sä haluat nähdä lisää tämän tyylisiä videoita, niin tykkää tästä videosta ja laita vielä mun kanava seurantaan.